Números. Niin, terppistä vaan kaikille. Mä oon Testo Timo ja tänään mä kerron teille, mikä on Power Body Bootcamp. Bootcamp on 14 viikon online ryhmävalmennus. Siinä kasvatetaan lihasmassaa sekä lihasvoimaa. Bootcampin treeniohjelma koostuu siis kahdesta osasta. Voimannosto-ohjelma sekä bodausohjelma. Voimannosto-ohjelman on suunniteltu Edu, joka on maailmanluokan nostaja, pyykkää muun muassa 400 kiloa. Edu on kone ja Edu tietää tasan tarkkaan, miten toteutetaan fiksusti voimannosto progressiota. Bodausohjelman suunnittelee henkilökohtaisesti minä. Ja bodausohjelma on suunniteltu tukemaan Edun luomaa voimannosto-ohjelmaa. Voimannosto-ohjelman ideologia on se, että kyykyssä, penkissä sekä maastavedossa kasvataan lineaarisella tasolla sarjapainoja sekä maksimivoimaa koko valmennuksen ajan. Treeniohjelmassa voimannosto-osuus on vain 20% ja se on riittävät 20%. Loput 80% on kehorakennustyylistä treenaamista, jossa huomioidaan ne lihaksen osa-alueet ja lihakset, jotka eivät huomioidu kyykyssä, penkissä ja maastavedossa. Jokaiselle viikolle tulee aina uusi treeniohjelma. Eli joka viikko voimannosto-osuudessa muuttuu kuorma, sarjojen määrä sekä toistojen määrä. Kehorakennusosuus pitää joka viikko myös adaptoida voimannosto-osuuteen, joten bodausohjelmakin muuttuu sitä rataa. Eli käytännössä valmennuksessa on 14 eri ohjelmaa. Mitä muuta bootcampi pitää sisällään? 14 eri treeniohjelman lisäksi tietenkin tulee monipuolinen ruokavalio. Asiakas voi itse päättää kalorinsa, eli hän voi päättää, että hän haluaa lähteä 3000 kalorilla liikkeelle. Tai sitten hän voi pyytää minua arvioimaan täysin ilmaiseksi, millä kaloreilla hänen kannattaisi lähteä liikkeelle. Ja mä annan heille aina ohjelman sitä mukaan ja sitten lähdetään siitä tiputtamaan tai nostamaan tarvittaessa. Myös PP Shop lähti mukaan sponsoroimaan kaikkia bootcampiläisiä. Eli kaikki bootcampiläiset saavat alennuskoodin, jolla he voivat tilata PP Shopilta lisäravinteet alennettuun hintaan. Bootcampiin tulee foorumi, johon kaikki jäsenet saavat käyttäjätunnukset. Foorumilla voidaan keskustella, voidaan kertoa ruokavinkkejä, ruoanvalmistusvinkkejä, voidaan jakaa omia suoritustuloksia, näyttää omia kyykkytekniikoita, penkkitekniikoita ja sitten minä, Edu ja muut osallistujat voidaan kertoa sitten omia mielipiteitä, miten ne kannattaisi suoritua paremmin. Tietenkin tulee videoopastus kaikkiin liikkeisiin, eli kaikki liikkeet, jotka ovat ohjelmassa, niin saa videoopastuksen, eli liikepankin, miten ne suoritetaan oikeaoppisesti ja turvallisesti. Tietenkin tulee kehonhuolto-opastus, eli minä, joka on kehonhuollon ammattilainen, ja pari muuta kollegaani opastetaan teitä, miten te asiakkaat voitte huolta omia kehojanne ilman, että käytte hieronnassa, vaan ihan putkirullalla, venyttelyllä ja tietynlaisella liikkeellä voitte pitää ittenne kunnossa ja vähentää loukkaantumisriskiä sekä nopeuttaa teidän omaa kehitystä. Mä annan itse täyden 100% takuun, eli jos ihminen toteuttaa tätä ohjelmaa 100% ja hän ei kehity, niin mä annan rahat takaisin, koska tämä on toimiva kaava. Se 100% varmuudella toimii. Ja jos joku ihminen sanoo hyvällä omalla tunnolla, että hei, mä toteutin juuri näin, kun te käskitte, ja mä en kehittynyt, niin mä palautan rahat takaisin. Halutessaan bootcampilainen voi ostaa videopalverin, jossa me keskustellaan kahden kesken videon välityksellä, miten me voitaisiin luoda ohjelmasta vielä enemmän sinun tyylisempi, ja varmistaa, että tulokset menevät eteenpäin. Kenelle kaikille bootcampi sopii? Bootcamp sopii sellaisille ihmisille, jotka ovat treenanneet vähintään 6-12 kuukauteen, että heillä on tietynlainen pohja ja käsitys treenaamisesta alla. Bootcamp sopii niin miehille kuin naisille syystä, että miesten ja naisten kuuluisi treenata käytännössä täysin samalla tavalla.
Bootcampissa ei kuitenkaan treenata älyttömiä määriä. Ainoastaan 4 treeniä joka viikko. Syystä, että kun treenataan oikein ja kovaa, niin ei tarvitse käydä useasti salilla. Sun ei tarvitse viettää joka ikistä päivää salilla, koska lihas kasvaa levossa. Sun suurin virhe, mitä ihmiset tekee, on he treenaavat liikaa, eikä anna keholle tarpeeksi lepoa. Esimerkiksi Dorian Yates, joka on 6-kertainen Mr. Olympia, treenasi vain 3,5 tuntia viikossa. Valmennus alkaa 7.1. eli heti ensimmäinen alkava viikko uuden vuoden jälkeen, ja se maksaa vain 99€. Joten tervetuloa vaan Bootcampiin mukaan. Rakennetaan yhdessä lihasmassaa ja lihasvoimaa. Keskustellaan foorumilla, pidetään hauskaa, pidetään hyvää yhteishenkeä ja kasvatetaan yhdessä lihaksia. Tervetuloa!